Moi ja tervetuloa oikein lämpöisesti tähän Laidalla podcastin ensimmäiseen jaksoon. Mun nimi on Toni Lepistö ja kerron tässä jaksossa vähän, mitä tämä podcast oikein käsittelee, mitä on tulossa tulevaisuudessa ja vähän musta itsestäni, että tunnet mut paremmin tämän äänen takaa. Laidalla podcast tulee käsittelemään musiikkia ja ihan vain elämää. Mulla olisi tarkoitus tehdä uutisjuttuja musarintamalta, kertoa teille tarinoita bändeistä ja artisteista sekä keskustella mun elämästä ja kokemuksista, menneistä ja tulevista, niistä hyvistä jutuista ja hieman synkemmistä hetkistä. Toistaiseksi mä olen siis saanut, joka täällä hölisee, mutta toivottavasti tulevaisuudessa saataisiin myös vieraita noilta kentiltä ja saataisiin aikaan mielenkiintoisia keskusteluja. Mutta nyt vähän enemmän musta. Aloitetaan ihan mun lapsuudesta, vuodesta 1987. Silloin mä tapasin mun vanhemmat ensimmäistä kertaa, ja kun olin pyörinyt tarpeeksi pitkään synnärillä aurinkolaatikossa bilirubiiniarvoja laskien, päästettiin meidät vihdoin kotiin. Tällä automatkalla sairaalasta himaan, joka oli luultavasti isän siihen mennessä pelottavin autoreissu, mä koin ensimmäisen kosketuksen musiikkiin. Faija nimittäin soitti Van Halenia hillitysti auton stereoista. Muutaman 10 kilometrin päästä kotiovesta sisään kannettuna tätä pientä, luultavasti kakkoset vaippaa vääntänyttä palleroa odotti vinyylisoitin hienoineen hyllyineen, joissa vinyylilevy tupeineen kansineen kutsui sitten hieman myöhemmällä luokseen katsomaan taidetta, johon nuo mustat kiekot oli pakattu. Aikaa, jolloin olin hyvin pieni, en tietenkään tarkalleen muista, mutta sen muistan, että faija soitti rockibändissä. Mulla on aivan järjetön määrä muistoja ja kuvia siitä, kun natiaisena sain faijan bändin treenissä soittaa kaikkia soittimia, kun äijät oli röökitauolla. Totta kai siinä samalla räpelsin molempien kitaristien kitarat epävireeseen. En mä tietenkään tajunnut, mitä mä oikein duunasin. Luultavasti ajattelin parantavani soundia tai jotain siihen suuntaan. Ne oli kuitenkin upeita hetkiä ja kiitos siitä kuuluu koko bändille. Lämpimät terveiset vaan kaikille hurliburliherroille, missä ikinä olettekin. Hieman kasvettuani, niin kuin äsken jo viittasin, kävin noita vinyylilevyhyllyjä läpi kuin riivattu, lähinnä kansia katsoen. Käsiini tarttui levy, jonka kannessa oli vauva, jolla oli enkelin siivet ja tupakka kädessä. Tuo levy oli Van Halenin 1984. Jos puhutaan ihan puhtaasti kuvasta, joka piirtyi verkkokalvoille ikuisiksi ajoiksi, se oli tuo levy. Toki se oli myös levy, joka räjäytti Van Halenin suosion suositusta bändistä superstaroiksi. Biisit kuin Jump ja Panama ovat kappaleita, joita tullaan kuuntelemaan vielä 100 vuoden päästäkin. Ymmärrän nyt, kuinka tärkeää oli, että levyllä oli mieleenpainuva kansi. Ne parhaimmillaan vetävät puolensa kuuntelijan, joka ei aiemmin kyseisestä bändistä olisi kuullutkaan. Visuaalinen karkki oli siis hyvin tärkeää. Van Halenista on tulossa tulevaisuudessa ihan oma jakso, joten en sen kanssa hyppää vielä syvään päätyyn tämä enempää. Sen verran on pakko kuitenkin sanoa, että kun Eddie Van Halen kuoli, olin ensimmäistä kertaa aidosti surullinen julkiksen kuolemasta. Mutta takaisin mun aikajanaan. Juuri näihin aikoihin, noin 8-vuotiaana, olin säästänyt rahaa ensimmäistä CD-ostosta varten. Itäkeskuksen Anttilan Top 10 kutsui ja hyllyiltä löytyi Eppu Normaalin Repullinen hittejä tupla CD. Tuota levyä kuunnellen ja Martti Syrjän uskomattomia sanoituksia pienissä aivoissani käsitellen, huomasin kuinka kappaleilla on tarkoitus tuoda ulos tunteita ja tarinoita. Esimerkkinä tästä on Tahroja ja paperilla biisin sanat, kun luet kirjeeni, kaiun kuulet, tahrat näet, joita sateeksi luulet. Jo tuossa iässä hoksasin, että kyseessä on kyyneleet, joita tahroiksi kutsuttiin. Huomasin myös isäni olleen ylpeä tästä ensimmäisestä levyostoksesta, jota sitten isän kanssa huudatettiin vielä vuosia eteenpäin. Vuodet vieri ja pieni Toni kasvoi, niin kasvoi musamakukin. Tuohon loputtoman melodiapuffetin pöytään faijan ja tuon vinylisoittimen toimesta oli katettu Van Halenin lisäksi Status Quota, Bon Jovia, Dire Straitsia, Pink Floydia, Eaglesia ja hieman fuusioisempaa jatsahtavampaan rockiin aina Level 42, Doobie Brothersiin ja Steely Daniin. Isä keräili myös VHS-kasetteja livekeikoista. Nekin katsottiin puhki ja nauhaa teipattiin yhteen lähes päivittäin. Pelasin myös futista ja lätkää. Olin harrastanut noita lajeja aika lailla siitä lähtien, kun opin kävelemään.
Automatkat treeneihin, peleihin ja turnauksiin oli kuin pyhiin vaellus uuden musiikillisen median löytämiseen, sillä isä päivitti kasettikirjastoa lähes koko ajan. Muistan edelleen isän Tsipon hajun, kun se sytytti Nortin palamaan aina, kun autoovet meni kiinni ja mankkaan syttyi virta. Anyway, aika jatkoi eteenpäin, samalla vauhdilla kun maapallo kiertää auringon. Teini-ikä saapui ovelle, niin saapui myös ensimmäinen mopo ja kevari. Taisi ensimmäinen tyttöystäväkin tulla kuvioihin noihin aikoihin. Mä olin kuitenkin aivan kädetön näiden nättien mimmien kanssa ja hinkkailu jäi lähinnä moottorivehkeiden räpeltelyyn. Noihin vuosiin mahtuu kuitenkin aivan uskomaton määrä upeita kokemuksia mahtavan kaveriporukan kanssa. Mutta mennään kuitenkin takaisin musiikkiin. Hieman aiemmin, siis noin 12-vuotiaana, tarkkaan kun en muista, kävelin Stadin keskustasta kivijalka-musaliikkeestä hakemassa Gunnareiden Welcome to the Videos DVD:n. Tähän väliin pakko muistuttaa, että tämä tapahtui 2000-luvun alkupuolella, ajassa, jossa netti alkoi vasta saapua kotitalouksiin ja YouTuben tapaisesta massamedian mullistuksesta ei ollut vielä mitään hajua. Kotiin päästyäni laitoin tuon DVD-levyn varovasti soittimeen. Ensimmäisenä sieltä silmieni kalvoille pamahti kohtaus, jossa nuori Axl Rose hyppää bussista ulos heinäsuussa roikkuen. Te asiasta tietävät, luultavasti hiffaatte jo, mistä on kyse. Hetkessä tuo nuori mies kysyi multa huutaen, mutta tiedänkö mä missä mä oon, ja sitten uhattiin, että henki lähtee. Los Angeles karuineen katuineen, tarinoideen ja tähtineen oli saapunut mun tietouteen. Kiitos Welcome to the Junglein videon, ja mä rakastuin. Siitä hetkestä alkoi tuo maiseman kaivuutyö. Oli pakko löytää ja lukea Losiskenestä enemmän. Enkelten kaupunki, joksi tätä luvatummaa glitterikylää kutsuttiin, piti sisällään tarinoita haaveista ja niiden kaatumisista. Bändeistä, jotka joko breikkasivat tai jäivät muiden varjoon. Suunnan näyttäjistä, niin kuin meidän oma Hanoi Rocks, ja tragedioista, johon myös Hanoi matka tyssäsi. Kamppailu kirkkaimmista valoista oli 80-luvun Losissa aivan jäätävää. Bändejä tuli liukuhihnalta. Mainittakoon Mötley Crüe, Rat, Poison ja niin edelleen, mutta myös niitä varjoon jääneitä, esimerkiksi LA Guns, josta Axl Rose ja Izzy Stradlin olivat lähteneet perustamaan Gunnareita. LA Guns jäi näin lähinnä klubibändiksi uusineen soittajineen ja ei koskaan kokenut suurta menestystä, vaikka bändi onneksi kulttimaineessa nykyään onkin. Mä haluaisin avata vielä enemmän tuon skenen bändeistä, huumeista, seksistä ja rock'n'rollista, mutta tämä jakso jatkuisi vielä huomiseen, eli jätetään tuo ihan omaksi jaksoksi. Siirrytään siis Losista takaisin mun elämään. Nyt olin nuori aikuinen ja sain ensimmäisen autoni. Vanhan pösön romun, joka oli tullut perintönä aina papalta isälle ja sieltä vihdoin mulle. Auto ei ollut hieno, mutta ei se mua haitannut ollenkaan, sillä autossa oli valmiiksi mua varten vahvari ja totaalista kuulonlähtöä ja tinnitystä aiheuttava suppari. Useasti toi suppari pauhasi autossa niin lujaa, että tupakan savu muuttui nähtäviksi ääniaalloiksi. Meillä oli kavereiden kanssa tapana ajella ympäri kyliä ja Suomea, niin kuin monella nuorella tohon aikaan. Uusien kavereiden myötä tuli uusia musiikillisia vaikutteita. Eräs näistä oli lyyrinen professori nimeltään Marshall Mathers, paremmin tunnettuna Eminem. Olin totta kai kuullut pari hänen kappaletta aiemminkin, mutta olin aina ollut liian ylpeä myöntääkseni itselleni, että voin nauttia muistakin genreistä kuin rockista ja hevistä. Kun tämä ylpeys siirtyi, huomasin nauttivani Eminemin, Tupacin ja Wu-Tang Clanin lisäksi myös bilemusiikista. Sanotaan esimerkkinä Black Eyed Peas, Nelly Furtado, Pitbull, Flo Rida, Timbaland ja Justin Timberlake. Mun täysi-ikäiseksi tuleminen tapahtui juuri näiden artistien ja bändien kulta-aikaan. Monet illat, yöt, jatkot ja etkot tuli ja meni heitä kuunnellen. Tuohon aikaan alkoi myös ensimmäinen vakava suhde. Löysin ihanan emännän, joka tykkäsi transesta. Näin ollen pienellä aasinsillalla tutustuin myös tuohon genreen. Nyt musiikillinen makuni oli levinnyt kuin jokisen eväät. Kaikki maistui niin kuin juuri ennen pilkkua yökerhossa. Omilla itse poltetuilla MP3-levyillä rupesi olemaan laajasti erilaista kuunneltavaa ja noita levyjä oli paljon. Joinain näinä vuosina kävin myös parhaan ystäväni kanssa katsomassa Gunnareiden ja Bon Jovin keikat Stadissa. Sitten yhtäkkiä mun elämä törmäsi seinään. Sairastuin vakavaan masennukseen ja sain pahoja paniikkikohtauksia. Klubit ja keikat jäi ja elämyksille eläminen siirtyi tauolle. En pystynyt pahimpina päivinä edes nousemaan sängystä. Tätä jatkui 2 vuotta.
Noina synkkinä vuosina opin paljon itsestäni ja musiikin rauhoittavasta voimasta. Kuuntelin lähes tauotta Bon Jovin Alwaysia, Aerosmithin Crazyä ja kannareiden Don't Cryta sekä Estrangedia. Mä uskaltaisin sanoa, että noin 4 biisiä rakensi jonkinlaista siltaa masennuksen joen yli kohti parempaa huomista. Ja kuin ollakaan, eräänä päivänä saamani lääkityksen myötä rupesinkin hymyilemään. Kaikki ei ollutkaan mennyttä ja elämä ja sen mukana comebackin tehnyt musiikista nauttiminen astuivat takaisin mun polulle. Olin nyt reilusti yli 20. Seuraavaksi edessä oli työntekoa, omistusasunto ja vanhimpien lapsieni synty. Kaikki vaikutti siis olevan hyvin. Mä kävin keikoilla ja elin parhaan osaamiseni mukaan. Myös tuosta aiemmin mainitsemastani emännästä oli tässä välissä tullut vaimoni ja hän auttoi minua paranemaan ja piti kädestä kiinni, kun tuuli meinasi ottaa mukaansa. Kaikki sujui siis kuin rasvattu 2 vuotta, kunnes ei enää sujunutkaan. Meillä tuli ero ja mulla rupesi yhtäkkiä menemään todella lujaa, enkä ymmärtänyt miksi. Mä juoksin jatkuvasti baareissa ja stadissa katsomassa pienten bändien keikkoja. Vedin alkoholia kuin sieni ja elämä oli ihan ihmeellistä sumua päivästä toiseen. Kaikista tärkeintä mulle oli, että on hauskaa ja kaljaa. Kaikki muu unohtui, niin ex-vaimo kuin ne mun lapsetkin. Eräänä päivänä, noin 3 kuukauden tarkemmin ottaen koko kesän kestänyt pailaaminen loppui. Se hauska ja hyvän tuulinen olo hävisi. Mä sain rajun paniikkikohtauksen, kun oikein työllä viivytetty krapula iski päälle. Tuntui kuin maa olisi kadonnut jalkojeni alta, eikä ollut enää köyttä, mistä ottaa kiinni, eikä sitä ex-vaimoni kättä. Asuin näihin aikoihin Vuosaaressa yksin. Mä muistan vaan ajatelleeni, että mulla oli ollut ihan hauska elämä ja nyt on hyvä aika lyödä kellokortti koneeseen ja kuitata itteni pois. Jotenkin, en muista miten, tämä entinen vaimoni ja hänen uusi miesystävä kerkäsivät väliin ja kärräsivät mut hoitoon. Se oli heiltä peliliike, josta mä tulen olemaan loputtomasti kiitollinen. Alkoi uusi paraneminen ja sumulle syyn etsiminen. Mikä ihme oli sekoittanut mun prioriteetit niin täysin, että olin tuhonnut kaiken vaivalla ja rakkaudella rakennetun mun ympäriltä. 2-suuntainen mielialahäiriö ja hypomania. Nämä sanat mä kuulin mun psykiatrilta. Sain jälleen uudet lääkkeet. Tähän aikaan Bon Jovin Bed of Roses oli se ihan huijaamatta ainut kappale, jota kuuntelin toistolla koko ajan ja itkin. Mä ajattelin, että nyt on lääkkeet, mutta mistä elämä saatas. Kaikki oli rumasti ja suoraan sanottuna perseellään. Päässä pyöri vaan kaikki mun tunaroinnit. Tuostakin suosta mut hieman myöhemmin nosti uusi tyttöystävä, josta paljon myöhemmin muodostui taas surullinen tarina menetyksineen, joita en tule koskaan antamaan itselleni anteeksi. Ollaan menty jo aikajanassa aika monta vuotta eteenpäin, koska kaikkea en tuosta ajasta halua jakaa. Paljastan kuitenkin, että näitä hypomanioita tuli vielä monet tämän jälkeen ja monesti rakensi elämäni itselleni uudestaan. Mä opin kuitenkin tuosta sairaudesta sen, että manian iskettyä mä en enää itse ole ratissa, vaan sairaus vie. Sitä muuttuu itsensä suurimmaksi faniksi ja viholliseksi. Monet ystävyyssuhteet on mennyt poikki mun sääteen takia, kun mania on ollut päällä, ja siitä mä pyydän syvästi anteeksi heiltä, jotka käytökseni takia kärsivät. Mulla on usein teitä ikävä, en mä vaan kehtaa ottaa yhteyttä. Siirrytään nyt kuitenkin vihdoin tähän päivään ja tähän hetkeen. Mä rakennan taas itselleni uutta polkua manian jälkeen. On ihana perhe, kaunis vaimo ja työkseni mä hoidan isovanhempiani ja välillä käyn tutulla studiolla Herttoniemessä mikittämässä ja miksaamassa. Totta puhuen enemmänkin katsomassa kummelien videoita ja rauttamassa elämääni sekä kuuntelemassa tarinoita bändeistä. Mä haluan löytää jotain, millä saan itseni tuntemaan taas hyväksi. Mä haluan jakaa kokemuksia, tarinoita ja uutisia, jotka mua kiinnostaa. Ehkä joskus tulevaisuudessa, jos sitä oikein toivotaan, kerron enemmän niistä vuosista, jotka mä nyt jätin väliin. Elämä on ihan mukavaa pitkästä aikaa ja sen hymyn, joka täällä mikkini takana on, haluaisin välittyvän myös sulle. Lisää vielä sen verran, että musiikki ja visuaalinen media ei ole mulle pelkkä intohimo, vaan mä sain tehdä sitä ihan työksenikin. Mulla oli yritys, jossa mä tein promokuvauksia ja musiikkivideoita artisteille.
Samaan aikaan työskentelin myös tuolla mainitsemallani studiolla, raitojen parissa ja mikittämässä. Ikävä kyllä, paloin sen homman kanssa loppuun ja yritys meni nurin. Mä tein aloittelijan virheen, kun otin liikaa töitä itselleni, enkä osannut sanoa ei. Lähettiin kerrankin perheen kanssa Rukalle viikoksi, mä tein senkin viikon läppärillä töitä. Jos jotain tosta opin, oli se, ettei yhden ihmisen kuulu venyä joka paikkaan samaan aikaan. Aikataulutus on kingi, niin kuin mun frendi tykkää sanoa. Oli kuitenkin aivan älyttömän nastaa ja etuoikeutettua päästä työskentelemään niin upeiden artistien kanssa. Mä opin heiltä paljon ja sain upeita kokemuksia. Vähän myöhemmin striimasinkin hetken Kaiku TV-nimellä ja sain sieltä aivan ihanan yhteisön. Terveisiä paljon teillekin, ikävä mulla teitä on. Tähän on varmaan ihan hyvä päättää tämä hieman pitkäksi venähtänyt esittely. Paljon tuli kerrottua ja paljon jäi kertomatta. Pahoittelut, jos susta tuntui, että on vaikea pysyä kärryillä. Mä en ole koskaan itsestäni näin kertonut, enkä podcastiakaan ole koskaan tehnyt. Kiitos kovasti, kun otit aikaa kuunnellaksesi tämän jakson ja toivottavasti jäät odottamaan tulevia jaksoja. Mä yritän saada tehtyä ainakin 2 podcastia viikkoon. Toisessa olisi viikon uutiset ja toisessa viikkospesiaali, jossa mä kerron artistin kautta bändin tarun. Nämä ja hieman muutakin löydät myös mun kotisivuilta laidala.fi. Kiitos sulle vielä ja nähdään ensi jaksossa.